Moi lukiolaiset, vai pitäisikö tarkentaa matemaatikot? Tökkiikö matematiikka? Onko yläasteen jutut unohtuneet? Tämä videosarja saattaa auttaa, tai voit vinkata tästä videosta kaverille. Ratkaistaan tällä videolla ensimmäisen asteen yhtälöitä, eli niin sanottuja mysteerilaskuja. Niissä on aina joku tuntematon, ja minun esimerkeissä se on tänään x. Ja katsotaan näihin tehtäviin liittyen niin 3 tapaa ratkoa näitä. Ja niistä 2 on jollakin lailla teille jo tuttuja, ja 3 on sitten ihan uusi. No, tietysti yläasteella näitä tämmöisen tehtävän, niin vaihtoehdot oli luovuttaa, arvata tai katsoa kaverilta, mutta nyt katsotaan ne 3 virallista. Termien siirtely, eli siirrellään x ja numerot eri puolille. Näytän tästä esimerkin. Ja sitten vähän sama taktiikka, mutta sitä kutsutaan termien yhteen- ja vähennyslaskuksi. Eli tässäkin tarkoituksena on siirrellä lopulta x ja numeroita eri puolille, mutta vähän eri tyylillä. Ja sitten 3. tapa voi olla teidän tuleva suosikki, eli tapa, jossa käskytetään tietokonetta laskemaan tämmöinen tehtävä meidän puolesta. Jes, aloitetaan. Esimerkki 1 on tämmöinen aika suoraviivainen, siinä ei ole juurikaan mitään ansoja, mutta esimerkki 2 ja esimerkki 3 vaatii vähän erilaisia temppuja. Mutta tehdään ensiksi esimerkki 1 ja käytetään siinä termien siirtometodia. Tarkoituksena on saada x ja numerot eri puolille, ja perinteisesti x on kerätty tuonne vasemmalle puolelle ja numerot oikealle puolelle. Silloin kun minä olin pieni, niin tämä oli minun suosikkitapa tehdä ensimmäisen asteen yhtälöitä. Ja ensimmäisen asteen yhtälö tarkoittaa sitä, että siellä on tuntematon x, tai voi olla joku muukin kirjain, mutta sillä ei ole eksponenttia, eli ei ole x-potenssiin 2 tai 3, ihan vaan pelkkä x. Ja nyt lähdetään siirtelemään termejä. Tunnistetaan sieltä ne termit, missä on x mukana. Ja ne pitäisi siirtää tuonne vasemmalle puolelle. Ja sitten taas numerot pitäisi siirtää tuonne oikealle puolelle. Ja mä vähän värittelen niitä, että te näette, mitä mä olen siirtämässä minnekin puolelle. Eli 5x olisi menossa tuonne vasemmalle puolelle. Ja nyt pitää muistaa se, että tässä siirtometodissa aina kun termi vaihtaa puolta, eli menee tuon yhtäsuuruusmerkin toiselle puolelle, niin etumerkki vaihtuu. Eli kaikki, mitkä oli plussaa, muuttuu miinusmerkkiseksi. Ja toisinpäin, kaikki, mitkä oli miinusmerkkisiä, niin muuttuu plusmerkkiseksi. Eli nyt toi 5x, huomatkaa, se on muuttanut. Etumerkki on muuttunut, eli siitä tulikin miinus 5x. Sen jälkeen, kun ne on siellä x vasemmalla, numerot oikealla, niin ne saa yhdistää, eli laskea yhteen, vähentää toisistaan. Ja minun esimerkissä päädytään vasemmalla puolella 3x, eli 3 mysteeriä, ja oikealla puolella on sitten 12. No, minua kiinnostaa, kuinka paljon on 1 mysteeri. Ei niinkään kuinka paljon on 3 mysteeriä. Eli mulla on tuossa nyt 3 kertaa mysteeri yhtä kuin 12. Ja virallisesti pitäisi merkitä tuonne nyt sitten kertolaskun kumoava laskutoimitus, eli täällä on kertomerkki tuolla 3 ja x välissä, vaikka sitä sinne ei merkitäkään matematiikassa. Tänne pystyviivojen toiselle puolelle tulee se kumoava laskutoimitus, jolla mä pääsen ikään kuin eroon tuosta kertoimesta. Eli jos on kerrottu 3, niin pitää jakaa 3. Ja seuraava vaihe olisi jakaa puolittain, eli 3 mysteeriä jaettiin 3, eli käytännössä laitettiin tuonne alas 3, joka sitten supisti tuolta tuon ylemmän 3 pois, jolloin päästiin tähän mihin haluttiinkin, eli yhteen mysteeriin. Toiselle puolelle tehdään sama jakolasku 3, ja nyt toi menee onneksi tasan, ja mysteeri on tässä esimerkissä 4. Katsotaan toinen tapa, ja tapa 2. Termien yhteen- ja vähennyslasku. Tätä voisi sanoa vähän hurjemmaksi taktiikaksi, koska tässä on tarkoituksena ikään kuin tuhota sieltä termejä. Nyt jos tarkastellaan tuota alkutilannetta, niin tässä olisi tarkoitus löytää nyt edelleenkin ne numerot ja x, mitkä on väärällä puolella.
Ja nyt tuossa näyttäisi olevan vasemmalla puolella -3, ja mä aion käydä sen kimppuun. Eli mä aion lisätä tähän yhtälöön vastaluvun. Vastaluvuilla on semmoinen ominaisuus, että niiden summa on 0. Ja nyt toi -3, jos ajattelet vaikka lämpömittaria, niin sehän on pakkasen puolella -3. Niin sen vastaluku olisi luku, joka on yhtä kaukana nollasta, mutta toisella puolella. Eli -3 vastaluku olisi 3. Ja sen takia mä aion lisätä tähän yhtälöön molemmille puolille 3. Mä taas merkitsen sinne nuo toimenpidetolpat ja tolppien toiselle puolelle +3. Ja mun tähtäimessä tosiaan on tämä -3, sen takia mä valitsin tonne +3, koska kun mä lasken nämä yhteen, tuloksena on 0, joten mä olen tuhonnut ton alkuperäisen -3. Toisaalta täytyy muistaa, että kun mä lisään yhtälöön molemmille puolille ton 3, niin se pitää lisätä tonne oikealle puolelle. Eli toi 9 sai kaveriksi numero 3. Ja nyt tällä rivillä niin mä lasken yhteen -3 ja +3 ja tästä tulee 0. Eli seuraavalla rivillä näitä ei enää ole minun riesana. Toisella puolella olen yhdistänyt sitten 9 ja 3, koska ne on numeroita, ne saa laskea yhteen. Ja ne on molemmat tuolla oikealla puolella, missä ne kuuluukin. Mutta minua ärsyttää tuolla toi 5x. Se on väärällä puolella ja nyt mä aion tuhota sen. Ja sama logiikka, eli lisätään vastaluku. Joten toimenpidetolppa ja miinustetaan 5x molemmilta puolilta. Seuraava välivaihe, kirjoitetaan sinne se vastalukujen summa ja se on täällä 5x miinus 5x, joten mä pääsin näistä eroon. Seuraavalle riville mun ei tarvitse näistä kirjoittaa kumpaakaan, koska nämä summautuu 0. No, toisaalta vasemmalla puolella siellä on sitten 8 mysteeriä miinus 5 mysteeriä, ja tämä mun täytyy muistaa laskea. Tämä on täsmälleen sama vaihe, mikä tuli jo tapa ykkösessä, ja täsmälleen sama metodi toimii tähän. 3 mysteeriä ei kiinnosta minua kiinnostaa 1 mysteeri. Joten haluaisin eroon tuosta kertaa 3 merkistä x:n edessä. Päädyn tekemään käänteisen laskutoimituksen, eli jaan koko yhtälön 3. Ja tulos on tuttu 4. Siinä oli tapa 2, tämä saattaa olla sinun tapa, tai sitten tykästyit enemmän siihen tapa 1, joka oli tosiaan minun suosikki, kun olin itse pieni. Kokeillaan nyt sitä tapa 3, joka saattaa olla teidän suosikki, eli käskytetään tietokonetta. No niin, hyvä sinä, jaksoit katsoa videon loppuun. Toivottavasti opit jotain, tai ainakin kertasit joitakin vanhoja taitoja. Nähdään ensi kerralla. Tsemppiä opiskeluun. Moikka!